Pärkele, mikä konserttisarja 2015 jatkuu. Tänään Turun Ruissalosta. Liittylava avaus. Siinä on muutama vuosi kun viimeksi ollaan oltu, mutta nyt ollaan taas tervetulleita ja aika hyvältä tuntuu. Pitäis päällä vaan korkata tossa muutama tunnin päästä. Me kävin siellä eka kerran vuonna 91 kattoo Living Coloria ja sit me näin siellä Nirvana 93. Sama täällä muuteks. Give me wife. Katsotaan kuinka tää menee. Jarkko kritisoi, että meidän videoblogit ei ole tarpeeksi hauskoja, mutta ei se itekään hirveästi niinku rehki niitä teeteitä, niin ois jotenkin hauska. Onhan se nyt hauska. On se hauska. Onhan nukkuvaloksi. Ei. Hauska. Eiköhän tänne nyt meidän ekot ja kapeat pyllyt mahdu. Plussakin niittylavalla on nimittäin koko ajan näköä. Tulispa jengi. Onks lämmin? Oo. Ihan vitun lämmin. Tää niinku liiottelu mun mielestä vähemminkin riittäis. Ei se oo niinku mitään sellaista evankelis-luterilaisuutta olemassa tässä mikään sääntelyssä.